No niin, no hei. Mä näen, että täällä on paljon tehty näitä Alice in Wonderland. Ja tää on ranskankielinen. Mä löysin tän kirjastosta, tai tuolta kirpputorilta. Niin ostin tän. Samaten löysin tällaisen Liisa Ihmemaassa Alice Wonderland. Ja tein tällaisen yhteistyö englantilainen English Finland työ, että oli tämmöinen hauska. Ja tänne laitoin sitten näillä renkailla sen kiinni ja laitoin tällaisia on eri värisiä kimmaltelevia. Ja sitten näihin laitoin tylliä ja sitten täällä on kanssa laitettu tähän nauhaan näitä kimmaltelevia kiinni. Tähän kanteen en laittanut muuta kuin teipit ympärille. Raamitin tämän, koska tämä on vanha kirja. Ja sen puoleen sitten pidin vähän tämmöistä vanhaa tunnelmaa tässä. Eli tässä on tosi vanhat kuvat. Ja tässä on ensimmäinen. Tähän laitettu kello. Siellä juoksee kello kädessä. Tähän on laitettu vasipiteippiä. Täällä on löytyy kolo. Se on sinne menemässä. Tässä on sitten tehty tää, missä on kaikki wrong way, down here, this way, Wonderland, not this way. Eli tässä on ne, mitä on niitä tienhaaroja ja se on tällainen. Ja tähän on sitten painettu tämä paperi, aikavarauskortti ja laitettu sitten noita sydämiä. Ja tuohon laitettu vasipiteippiä. Tässä on tehty vaan tämmönen lappu, täällä on kuvaa. Sitten tähän on kirjoitettu, I can't explain myself, I'm afraid. Because I'm not myself, you see. Elikkä tällainen tästä kirjasta, niin semmoinen pien lausahdus, mitä Alice sanoo. Tähän on kahvilla värjätty tämä pussi. Siihen on kello painettu. Ja sitten täällä on siellä on tuolta pelikortteja. Täällä on 4 pelikorttia. Tähän kirjaan. Footman. Täällä on kuningatar. Ja tää on sit tosiaan tää pussi, niin tää on tältä puolelta maalattu akryyliväreillä. Tällä puolella on painettu kello, mutta täällä on sitten tehty ruudukko. Tässä on sydän ja tää on kortti. Tämä on semmoinen vähän semmoinen magic card, eli tein tällaisen vähän pelikorttityylisen. Tämä on täältä tämmöinen kanssa kaksivärinen. Ja tämän kun aukaisee, täällä on, mutta sitten tämä aukeaa myös tässä. Mulla on 2 kättä, niin tää onkin vähän hankala. Elikkä näin. Ja näin. Taikatemppu. Eli täällä on valkoiset. Ja sitten se menee yhteen. Ja täältä näin. Tää on hieno. Minun mielestä tähän kirjaan sopii tosi hyvin tämmöinen. Hieno, hieno.
Ja sitten jatketaan matkaa. Täällä on pari tientä. Sitten tässä kirjassa oli tämä teksti, niin näistä teen sitten täkin. Eli tässä on se tarina. Ja täällä on taas kello. Ja liimasin ne nyt näyttää, niin ne on myös vähän niin kuin samalla siinä bannereina. Tässä on kanssa laitettu tämmöinen pieni täki. Siinä on painettu musteella. Siellä on vähän tätä rasititeippiä. Ja nämä on sitten kaikki, niin tähänkin on laitettu kohokuvioita ja siihen on laitettu sydämiä. Ja tuolla on vähän noita sydämiä. Tässä on ihan tämmöinen melkein pelkistetty sivu, että täällä on tämmöinen pien korisse laitettu siitä kirjasta. On tällainen korisse leikattu tuohon ja tuolla on siellä. Sitten oli kirjekuori. Tähän taas tein tämän ruudukon. Laitoin noita herttoja sinne. Ja tänne on painettu salmiakkia ja täällä on sitten painettu tää. Saatu tämmönen kohokuvio tähän paperiin. Ja tässä on taas Notisway. Siellä on Alice menossa. Tuolla on vasikiteippiä. Nää on aivan ihanat myös nää kuvat. Tässä nää vähän ei oo ihan loogisessa järjestyksessä. Tässä tää on Alice tikkunut sinne. Ja tässä on tämmönen kello laitettu tuohon. Tässä tosi kauniit kuvat. Tässä on nyt taas tämmönen kirjasta sivusta, siitä tehty tämmöinen banneri. Ja täällä on nyt sitten englanninkielinen sivu. Ja nämä on kahvilla nämä sivut kaikki käsitelty. Tuolla on pieni avain. Tänne on sitten painettu näitä. Tuolla on vasikiteippiä. Tässä on vähän nykyaikaisempi, löysin tällaisen kuvan sopimusaiheeseen, laitoin sinne noita sydämiä. Sitten laitoin tähän tällaisen pienen täkin. Täällä on kirjasta, siellä on pieni sydän. Sitten siitä leijailee tuonne noita herttoja, ne tässä tapauksessa on. Tähän on taas tehty tämmöinen banneri. Tässä on taas. Tämä on englanninkielinen sivu. Ja täällä on vasipiteippiä. Ja myös nämä sivut on tosi kauniisti. Nämä on tässä tosi vanha. Siellä on kiekuraa ja siellä on sitten tuommoista. Tehty niin kuin, siis kahvilla sai tosi upeeta. Tosi vahvaa kahvia. Ja tähän on tehty tämmöinen pieni koriste tuonne kulmaan siitä kirjan sivusta, kello ja sitten on tällainen nyt tipahti tuonne. Oi. Tuo lattialle tipahti. Ja sitten tämmönen We're all mad here. Ja tämmönen täki. Inkevitissä on siitä. Sitten on taas Wonderland. Ja vasipiteippiä, ja tässä on Alice täällä maassa, Mandorland maassa. Tässä on ihana kuva kanssa. Ja täällä on vasipiteippiä, tähän on painettu, sitten on tämmönen lintuhäkki. Ja siellä on sitten tällainen englanninkielinen kirjan sivu. Ja täällä on painettu noita Drink Me, ja tää on itse asiassa parfyymipullo. Laitoin siihen semmoista kimmalletta, ja se on ihan hauska siihen. Tässä on taas paperipussi, ja tääkin on kafe, paint kafe, ja täällä on sitten kanssa kolme korttia, drink meia tossakin,
ja seitsemän. Ja tänne on painettu how do you run from what's inside your head. Ja tähän taas sitten laitettu we're all mad here. Tällä kissa, irvikissahan haasta tällä, niin on painettu. Tässä ollaan kahvilla tai teellä tea time. Mad Hatter's tea party here. Tässä on tämmönen. On täki tehty tuohon noin. Ja tää on tämmöstä ruutupaperia ja siellä on tuommoista koristeita. Tässä on kirjan sisältö. Tää on nyt France. Täällä on ihan ranskaa. Täällä on kello. Ja tässä on Tim Holtzin paperia ja tässä on kahvilla kasi. Niin tää paperi. Se kävi tähän hyvin ja täältä se on hopeinen. Näin päin halusin sen laittaa. Sitten on tässä Eat Me. Eli tässä on muffinsseja. Ja niihin on laitettu sitten tuolla on perhonen, butterfly ja laitettu sitten tähän kimmalle. Tuohon sitten rusetti. Ja tässä on tehty paperille tämmöinen Tim Holtzin lintu ja tässä on Alice. Ja tämä on ranskankielinen tässä. Francais. Ja täällä on laitettu tää kakkupaperi, johon on sitten tehty tätä ruutua. Eli täällä on tasku ja täältä löytyy taas sitten kirjan sivu. Ja tää on tosi kaunis tää paperi. Ja tuolla on vähän laitettu tuota ruutua kans. Samaten täällä puolella on toinen tasku. Ja täällä on sitten tuo rabbit. Ja täälläkin on kivoja läikkiä tästä paperista. Sitten on tehty taas kirjekuori, maalattu, laitettu hertaa ja muuta. Ja täällä on painettu. Tässä on taas tässä panneri. Ja täällä on kuningas ja kuningatar. Ja tuolla on sitten tämä paperi. Ja tuolla on lasipiteippiä. Tässä on äly. Iso on siellä. On kello painettu. Tähän on painettu näitä paperiin. Tässä on herkkä. Tuohon leikattu, josta on painettu näin kukkia ja täällä on tää tasku, sitten ihan tämmönen avotasku. Ja täältä löytyy, tähän on painettu, täällä on pieni tämmönen lintu ja siinä on älit. Tässä on tämmönen vasipiteippiä. Ja sitten tässä on Take Me, ja siinä on tämmönen pullo, siihenkin on laitettu kimmalletta. Tässä on taas tämmönen ruutupaperi, ja tässä on tämmönen Alice on tuolla häkissä. Tässä on vanhaa nuottipaperia, ja tähän on tehty tämmönen banneri, että sinne voi laittaa jotain, ja tuolla on vasipiteippi. Ja tässä on toinen puoli nuotistosta. Mä laitoin tän. Tässä on tämmönen tasku. Sinne voi laittaa. Ja sitten on painettu tuo. Täällä on tehty tällainen. Ja laitettu niinku hertta kortista. Ja täällä on sitten tosiaan banneri. Tässä on ja tehty banneri.
Tämä paperi on kyllä niin ihan. Tässä Kim Holtzin paperia ja siellä on rasipiteippiä tuolla ylhäällä. Tässä mitään. Tämä on aika voimakkaasti värjäyty. Täällä on tällainen alis. On aika tummaa. Mitä mä sen täällä on? Tässä on taas tuota kirjan sivu. Siinä se rupeaa heräilemään ja huomaa, että oli kaikki unta. Tässä on tämmönen kehys, tehty siitä kirjasta. Herättää. Ja siellä on rasipiteippiä. Ja tässä on taas banneri. Ja siinä on Alice ja siellä on rasipiteippiä. Ja tää on vuodelta 1969. Eli 1969, eli tämä on aika vanha kirja. Sen puoleen minä niin kuin halusin säästää nuo kuvat aika kokonaisena. Ja tykkäsin itse kovasti tätä tehdä. Kiitoksia.